Sitten työelämää mullistavaa uutta teknologiaa. Fyysisen maailman ja virtuaalitodellisuuden yhdistävä metaversumi kiinnostaa suomalaisia teollisuusyrityksiä. Metaversumi voi tarjota muun muassa etätyömahdollisuuksia teollisuuden työntekijöille. VTT:n selvityksen mukaan metaversumista voi löytyä myös ratkaisu työvoimapulaan. Reilu vuosi sitten somejätti Facebook otti uudeksi strategiakseen metaversumin rakentamisen. Yhtiön visio fyysisen maailman ja virtuaalitodellisuuden yhdistämisestä näyttää nyt tältä. Metaversumi voi näyttää myös tältä. Tässä virtausmittareiden arvot saadaan puhelimen näytölle. Valmetin koelaitoksella Tampereella metaversumin ratkaisuja on kokeiltu jo pitkään. Näkemyksiä teollisen metaversumin tulevaisuudesta on alkanut muodostua. Kuljetaan jonkun laitteen ohitte. Jos on älylasit päällä, mä näen heti, että siellä on jotain punaista tai mulla on joku nuoli ohjaa, että toi pitäisi mennä tarkistaa, että siellä on jotain ongelmaa. No sitten mä vaan klikkaan joko sitä laitetta, mä saan siitä ne arvot, statustiedot, käyttöohjeet, jonkun varaosaluettelon. Katon, että tiiviste pitäisi saada, soitan kaverille sitä äkkiä, otan Teamsin tai jonkun WhatsApp-viestiä ja kysyn siltä, että tuokko tämän tiiviste ja pari jakaria, niin vaihdetaan. Myös teknologian tutkimuskeskus VTT:ssä on tutkittu metaversumin mahdollisuuksia. Tuoreen selvityksen mukaan metaversumi voi aiheuttaa samanlaisen murroksen teollisuuden työpaikoilla kuin mitä koronapandemia sai aikaan tietotyössä. Eli sinnekin tulisi tällaisia niin kuin tiimejä, joissa toimii ihmisiä ja teknologiaa ja tekoälyä hyvässä vuorovaikutuksessa ja jokaisen vahvuudet huomioon ottaen sit jaetaan niitä tehtäviä näiden välillä. Ja tätä kautta tavallaan tuoda myös sitten sinne sitä paikkariippumattomuuden mahdollisuuksia tämmöisiin työtehtäviin. Metaversumi ei mullista teollisuuden työtehtäviä vielä lähivuosina. Ensimmäisiä askelia kuitenkin otetaan jo. Tutkijan mukaan suomalaisyritykset suhtautuvat metaversumiin avoimesti ja uteliaasti. Yritykset on selvästi nyt herännyt tähän ja haluavat uudistaa osittain myös sen pakon sanelemana, että työvoimapula on niin valtava, että uudistuksia on pakko tehdä, niin kyllä yritykset on nyt valmiita ja on tunnistanut tämän metaversumin aiheeksi, jota täytyy tutkia enemmän.